Moro! Mä oon Tere Sammanlahti ja tässä on mun totuudenmukaisesti ja ehdottoman oikeat mielipiteet. I myself will carry you to the gates of Valhalla. Viime viikon alussa taiteilija Pirkko Saisio, stadilaisen punavihreän vasemmistokuplan kasvatti, erehty ääneen epäilee oman viiteryhmänsä retoriikan ja argumentaation kestävyyttä pakolaispolitiikan suhteen. Hyvin varovaisesti tolkun sanoja tapailut taiteilija taluteltiin sen toisen ääripään, sen jota ei pitänyt olla olemassakaan, toimesta suoraan lyhintä tietä noita roviolle. Ympäri nettiä löytyy jos jonkinlaisia syytöksiä, joiden mukaan Saisio on nyt hypännyt rasistien kelekkaan, mutta annetaan yksittäisten nettikommentoijien olla. Sen sijaan mä haluaisin purkaa vasemmistopoliitikko ja feministiaktivisti Riikka Yrttiaho sekä uuninpakkopoika Saku Timosen näkemystä aiheesta, koska ne molemmat typistää niin kuvaavalla tavalla sen, mikä heidän viiteryhmänsä narratiivissa on niin käsittämättömän ongelmallista. Saku Timonenhan on jo pitkään yrittänyt maalata tolkuihmisistä kuvaa natsiöyhyttäjinä ja antanut ymmärtää, että just tolkuihminen on syyllinen rasismiin Suomessa. Timonen sätti tekstissään Saisiota siitä, että hän sanoo Helsingin rautatien torilla leiriä pitäneitä oikeus elää mielenosoittajia ja Suomi ensin mielenosoittajia pakolaiskeskustelun ääripäiksi, vaikkei Saisio todellisuudessa Hesarin haastattelussa sellaista edes sanonut. Artikkelin perusteella Saisio pitää maahanmuuttokeskustelu ääripäinä niitä ryhmiä, jotka ei suostu keskustelemaan asioista avoimesti ja faktoihin nojaten, vaan sulkeutuvat samanmielisten kanssa sosiaalisiin kuplinsa ruokkii omia vahvistusvinoomiaan. Tällä kertaa Suomi ensin tollojen sananvapauskäsityksestä sinällään ihan aiheellisesti irvaileva Timoneo myös antaa tahattoman itse ironisesti ymmärtää, että hänen aatteelliselle vastapuolelle ei tule antaa mitään tilaa mediassa eikä muualla julkisessa keskustelussa. Oire tästä ilmeisen alitajuisesta kaksinaismoraalista on se, että asiallista keskustelua ja sananvapautta mukaan varjelemaan Timonen blokkaa ja pannaa sosiaalisessa mediassa armottomasti lähes jokaisen, joka ei taivu varauksetta ylistään Timosen narratiivioikeellisuutta. Mä taas ajattelen, että koska Marco de Vitin johtama ääliöputinistien kultti on rakentanut argumenttinsa erittäin heikosti ja sen toiminta ei kestä edes kevyttä eettistä ja moraalista tarkastelua, niin heitä tulisi nimenomaan haastatella julkisesti. Rasismi ja äärikansallismielisyyden vastustaminen on noitten vatipäitten typeryyden ansiosta niin helppoa, että tilaisuus kannattaisi ehdottomasti nyt hyödyntää. Myös Riikka Yrttiahon kirjoituksesta huokuu se ymmärryksen, itsekritiikin ja reflektion puute, joka leimaa Timosenkin ristiretkeä ja tolkullista julkista keskustelua kohtaan. Tekstissä Yrttiaho kertoo, kuinka äärioikeistolainen puhe on erimielisten vaientamiseen pyrkivää pelon retoriikkaa, mitä se onkin, mutta hän itsekin yrittää leimakirvestä heiluttamalla vaientaa Saisio ja muut erimieliset. Tätä pelon ilmapiiriä Saisio valottaa pari päivää myöhemmin ilmestyneessä Ylen haastattelussa, jossa kertoo tämän kohun tiimoilta saamistaan häpeäleimoista ja ystävistä, jotka ei leimautumisen pelossa uskalla sanoa mielipiteitä ääneen, että osataan sitä paremmissakin piireissä. Ikävä kyllä, Yrttiaho myös sivuuttaa Saisio esittämät argumentit esimerkiksi tilastodata-analysoinnista, ihmisten inhimillisistä huolista, kotouttamisresurssien riittävyydestä tai niistä lieveilmiöistä, joita pakolaistulvasta on seurannut. Eikä hänen omasta mielestään varmaan tarvitsekaan ottaa niitä argumentteja huomioon, koska tietysti vaan puhasoppisilla oikeinmielisillä on oikeus tuomita ihmisiä roviolle heidän ihonvärinsä, sukupuolensa tai muun itselle epämiellyttävän ominaisuuden perusteella. Ilman itse ironiaa häivääkään Yrttiaho sortuu just tähän kaksoistandardiin nälvästessään valkoihoisia suomalaisia miehiä rasismia ja vihapuhetta kritisoivassa kirjoituksessa. Muistuttaapahan myös suomalaisista evakoista ja sotaorvoista, mutta ei taida itse muistaa, että esimerkiksi Ruotsissa on käyty sotien jälkeen aivan näihin päiviin asti keskustelua sikäläisen suomalaisvähemmistön kulttuurista ja asemasta ruottalaisessa yhteiskunnassa, eikä missään nimessä täysin syyttä. En mä ainakaan pysty tuomitteen sitä ruottalaista, jota aikoinaan harmitti suomeksi slussenilla örisevä, rikoksilla ja sosiaalituilla itensä elättävä sissi. Mun mielestä sellaiset lieveilmiöt oli aivan hyvä syy käydä keskustelua siitä, kuka oikeasti tarvitsee kansankodin turvaa ja kuka ei. Mitä tulee
itsensä likoon laittamiseen ja esitetyn kritiikin aiheuttamiin reaktioihin, niin mä oon blogannut ja monta kertaa teemana vastustan niin kansallissosialisteja, rasisteja, äärioikeistolaisia ja Suomi ensin räyhäjiä siinä, missä mä oon kritisoinut myös maahanmuuttoidealistien näkemyksiä. Rasistiksi ja jopa natsiksi mua on kyllä haukuttu lähes joka kerta. Ja esimerkiksi Facebookin Rasmus-ryhmästä mä sain kenkää pari ensimmäisen maltillisuutta ja faktoja peräänkuuluttavan viestin jälkeen. Myös itse sananvapaussoturi Timone esti multa kommentoinnin Facebook-ryhmänsä julkaisussa, kun kehtasin kerran huomauttaa aukon hänen logiikassaan. Rajatkin ne ryhmässäkin, mutta toki haukuttiin tarhaikäisten kekseliäisyydellä, mutta sieltä ei sentään heti saanut pannia ensimmäisestä poikkipuolisesta sanasta. Yrttiaholle, Timoselle, kun Rasmus porukallekin mä lähettäisin sellaisia terveisiä, että totta kai mä nyt ymmärrän tätä ja haluttomuuden keskustella nimenomaan Suomi ensiräyhäjien ja mauttomimpien rajat kiinni aktivistien kanssa. Mutta jos te ette kykene keskustelemaan edes meidän maltillisten pragmaatikkojen kanssa, niin millä tavalla te kuvittelette olevanne osa ratkaisua, ettekä osa ongelmaa? Vaikka te sinällään oottekin hyvällä asialla puolustajassanne sodanjaloista pakenevia ihmisiä, niin ei ylevä tarkoitus tee kenenkään argumentista automaattisesti vedenpitävää, eikä törkeästä käytöksestä hyväksyttävää. Tuntuu oma agenda subjektiivisesti kuinka hyvältä tahansa. Ei toloku ihmiselle ääripäätä tietenkään edusta asiallisesti pakolaispolitiikan haasteista ja ratkaisuista keskusteleva henkilö, joka toivoo ihmisten pääsevän sodanjaloista turvaan. Ääripäätä edustaa esimerkiksi Marco de Vitin lietsoma Suomi ensi ääliökultti ja ne tyypit, jotka leimaa esimerkiksi kotouttamisresurssien riittävyydestä, pakolaisten Suomessa tekemistä rikoksista ja sisäisestä turvallisuudesta huolissa olevat suomalaiset epäinhimillisiksi ja rasistisiksi äärioikeistolaisiksi. Siitä voidaan toki keskustella, että kumman ääripään toiminta keskimäärin loukkaa enemmän toisten oikeuksia ja tulehuttaa enemmän julkista keskustelua. Mutta molemmat joka tapauksessa vieraannuttaa maltillista ja ratkaisukeskeistä keskustelijaa luotaan. Halusitte tai ette. Mediocre!